Mukavaa lokakuun 24. päivän alkuiltaa ja YK:n päivää Ruotsista, Tukholmasta Sergelin torilta. Suomalaisesta kaupunkikulttuurista oikeastaan puuttuu tämän tyyppinen aukio ja kokoontumispaikka, joka on arkkitehtuuriltaan, tunnelmaltaan rohkeasti urbaani ja funktionaalinen, mutta tänne tuo lämmön ja inhimillisyyden yhteisöllisyys. Täällä kokoonnutaan niin ilon, surun kuin mielipiteiden ilmauksien kansallisissa merkeissä. Ruotsissa eletään poliittisesti jännittäviä aikoja. Noin 1,5 kuukautta sitten pidettiin parlamenttivaali. Sen jäljiltä ei ole hallitusta saatu muodostettua. Toisena hallituksen muodostamista yrittää tällä hetkellä Stefan Löfven, mutta on ennakoitu, että noin 1,5 viikon kuluttua hän ilmoittaisi yrityksensä luovuttamisesta ja sitten hallitustunnustelun vastuu spekulaatioiden mukaan siirtyisi keskustan Annie Lööfille täällä Ruotsissa.